Taalerilta tuli tänään toisen vuosipuoliskon tulos. Miten itse koitat toinen vuosipuolisko sujui teillä? No, tämä H2 liikevoittotasolla oli ihan hyvä itse asiassa, kun se oli reippaasti yli 11 miljoonaa euroa. Eli absoluuttisluvulla ihan hyvä. No, sisälsi erilaisia lopputulomia. Garantian toiminta onnistuu varsin hyvin huolimatta siitä, että markkina oli erittäinkin vaikea sen Garantian sijoitussalkun osalta. Sitten varahoidon osalta tilanne oli hankalampi ja siinä mukana oli yksi isompi epäonnistuminen, joka tietysti vaikutti tulokseen kohtuullisen reippaasti. Ja sitten taas energiaosalta mentiin selvästi eteenpäin ja saatiin käytännössä aurinko tuli yhden rahaston sijoitukset tehtyä. Eli hyvää ja sitten vähän pomppuista oli kokonaisuus. Mitäs me katsotaan Taalerin koko vuotta 2018, niin minkä kouluarvosanan antaisit Taalerille? Kuin hyvin teille meni? No, numeron valoissa voi antaa aika korkeinkin, mutta sitten kun katsoo sitä sisältöä, niin siellä aika paljon on siitä myyntivoitosta, joka liittyy Fellow Financeen. Se oli tietysti iso onnistuminen. Se, että me aloittiin muokkaamaan varanhoidon organisaatiota ja liiketoimintamallia, se on olennaista. Tässä kohtaa siinä näkyy enemmän kustannuksia kuin mitään muuta vielä toistaiseksi, mutta se liittyy tulevaisuuteen. Ja sitten vastaavasti Garantia pärjäsi erittäin hyvin oman liiketoimintansa kanssa ja samoin energia, että tässä on vaikeaa antaa yhtenäistä numeroa, mutta jos pitää antaa, niin ehkä se on joku 8, mutta siellä oli mukana 10 suorituksia ja sitten ehkä vähän tyydyttävämpää tavaraa. Te ette antanut virallista tulosohjeistusta. Miten sä kuvailisit teidän näkymiä tälle vuodelle? No, meidän näkymät on tietenkin lähtee siitä, että hallitus on meille antanut pitkän ajan liikevoittotavoitteet, joka on yli 20%, oman pääoman tuotantotavoitteet yli 15% ja omavaraisesti 30%. Viime vuonna päästiin niihin kaikkiin ja se on ehkä siellä niin kuin pohjana. Meillä on määrättyjä sanotaanko hankkeita, jotka pitää mennä maaliin. Mainitsin äsken jo varahoidon organisoinnin ja sen tehokkuuden kasvattamisen, se on selvästi yksi ja se on työn alla ihan tällä hetkelläkin. Sitten erityisesti energian osalta on tärkeä H1 Texasin hankkeen osalta ja sitten tämän aurinko tuli 2 osalta me saamme siihen pääomia ja siinä mielessä tämä Euroopan investointipankin mukaantulo on äärimmäisen hyvä niin kuin lähtölaukaus tälle aurinko tuli 2. Ja sitten Garantia osalta se näyttää vähän niin kuin olevan jo putkessa, eli sen kasvu näyttää jatkuvan ja tätä kautta niin jatkuvien tuotteen kasvu on ehkä se, mihin meidän pitää pystyä myös vuonna 2019. Garantiassa teillä on toimitusjohtajan hakuprosessi ollut jo käynnissä aika pitkään. Tulee puoli vuotta kohta siitä, kun edellinen toimitusjohtaja ilmoitti jättävänsä yhtiön. Minkä takia tämä prosessi on kestänyt näin kauan? No, Garantia ehkä samaan aikaan, kun entinen toimitusjohtaja jäi pois, niin siinä on pikkusen muutettu sitä strategiaa samalla ja se toimii tällä hetkellä, tai ehkä siinä on mennyt muutamia kuukausia ylimääräistä aikaa, kun sitä on sitä strategiaa laittu käyttöön ja uskoisin näin, että tämä asia ratkeaa nyt H1 aikana joka tapauksessa, mutta olemme tietoisesti olleet ehkä vähän hitaita tämän asian ratkaisemisessa. En usko, että siihen liittyy mitään siinä ihmeellisemmän mystikkaa, mutta yhtiö toimii tällä hetkellä erittäin hyvin. Kyllä, ne numerot oli oikein hyvät. Sijoittajia kiinnostaa totta kai tietää, että miten Taaleri ja sinä ehkä ennen kaikkea näette pääomamarkkinan kehityksen tällä hetkellä. Meillä on ollut, voisi sanoa, mielenkiintoiset viime kuukaudet markkinalla. No, joulukuu oli todella hirveä ja tietenkin vähän maailmanlopun meininkiä. Nyt me on tammikuussa palattu sieltä ja ehkä tämä markkina niin kuin reagoi siihen niin kuin loppusyklivaiheeseen ja näihin kauppasotiin ja tähän poliittiseen epävarmuuteen. Ja tämä poliittinen epävarmuus on siinä mielessä harvinaisen hankala eläin, että sen ennustettavuus on 0. Ja tämä aiheuttaa tietenkin sen, että ei oikeastaan saada tarkkaa kuvaa nyt, että mihin tämä talous on menossa. Nyt se on vähän stabiilimpaa, mutta samaan aikaan me tiedetään, että meillä on Italian riskit, meillä on Brexit ja meillä on kauppasotaan liittyvät asiat, että
kyllä vaikka se volatiliteetti on nyt laskenut, niin tässä joutuu olemaan niin kuin varpaisillaan koko ajan. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että siellä taustalla niin kuin investointeja varmaan jää niin kuin tekemättä, ja se ei lupaa niin kuin pidemmällä aikavälillä oikein hyvää tälle taloudelle, että pitää olla varovainen. Ehkä itselle ainakin, mä uskoisin, että aika monille sijoittajillekin sijoittajien kommenteista päätellen, suurin yllätys raportissa oli se, että sinä ilmoitit jääväsi pois Taalerin toimitusjohtajan paikalta. Ehkä sijoittajien keskeinen huoli, mä ainakin uskoisin, että liittyy siihen, että no, sä oot ollut perustamassa Taaleria, sä oot ollut alusta asti vetämässä tätä, ja nyt teille tulee uusi toimitusjohtaja talon ulkopuolelta, niin avaatko vähän, että minkälainen epäjatkuvuuskohta tästä syntyy, ja miten te sijoittajien tästä asiasta pitäisi ajatella? No tietenkin, kun mä oon pitkään ollut, niin pitää jossain kohtaa jäädä myös pois. Ja sitten kun se tilanne tapahtuu, että jää pois toimitusjohtajan tehtävästi, niin se on omalta ehkä jonkinlainen yllätys, vaikka se todella ei ole minkälainen yllätys. Yhtiön hallitus ja allekirjoittanut mietti tätä pitkään jo viime kesänä, ja meille äärimmäisen tärkeää on se, että me löydettäisiin sellainen henkilö, jolla on hyvin laaja osaamispohja, ei pelkästään varahoidon, vaan myös teollisuuden ja sitten potentiaalisesti energian puolelta. Ja kun tätä hakuprosessia käytiin läpi, niin sieltä sitten siivilöityy Robin Lindahl, joka on mun mielestä erittäin hyvä valinta, erityisesti sen takia, että kun se tänään talon sisällä informoitiin, niin oli hienoa havaita, että jokaiselle meidän segmentillä ne saivat jotakin siitä taustasta irti. Ja tämä on tärkeää meidän jatko-osalta, ja mä uskon, että Robin on juuri oikea henkilö jatkamaan. Ja sitten yksi tärkeä asia vielä, että minä en ole jättämässä tätä firmaa yhtään mihinkään. Olen ehdolla nyt hallituksen varapuheenjohtajaksi, ja tämmöinen hallituksen strategiatyö Taalerin osalta kiinnostaa minua merkittävästi, joten tehtävät vaihtuu, mutta eivät lopu. Just näin, edelleen osakeomistuksen kautta. Sekin säilyy, kyllä. Just näin. Hei, kiitos Juhani. Kiitoksia.